Olen kuvajournalisti Niklas Meltio ja olin Syyriassa Idlibin maakunnassa maaliskuun lopussa, jossa on kansannousu, ja seurasin tätä kansannousua siellä ja ihmisten arkea tässä terrorissa. Tässä on perjantai mielenosoitus. Moskeijan jälkeen kaikki ihmiset kerääntyy torille, osoittaa mieltä, naiset, lapset, vanhukset, kaikki. Se on vaarallista käydä, sieltä pidätetään ihmisiä, siellä ammutaan joskus ihmisiä, mutta sinne menee kaikki ja se on tietynlainen häpeä, jos se ei sinne mene. Ja sitten joka ilta melkein järjestetään pimeän tullen pieniä mielenosoituksia. Tässä on Sarminan kylä piiritettiin, 150 panssarivaunua pommitti sitä joitain tunteja, jonka jälkeen sotilaat meni kaupunkiin sisään ja ryösteli ja poltti käytännössä näitä taloja. Ja sotilaat saa siitä tulonsa, siitä ryöstelystä, että inflaatio on ajanut jo hallituksenkin rahallisen tilanteen huonoon jamaan. Ali Takesh, paikallinen maanviljelijä Sarminissa, hänen kotinsa tuhottiin ja poltettiin. Hän piilotteli 7 tuntia ojassa talonsa läheisyydessä, kun Shabiha ja Assadin joukot tosiaan tuhosi vuoden sadon ja kotieläimet tappoi. Mies pidätettiin kadulla ja joutui kidutettavaksi salaisen poliisin tiloihin. 2 kuukautta häntä pidettiin siellä. Ensin jalka murrettiin, sen jälkeen se korjattiin paikallisessa sairaalassa, jonka jälkeen kidutusta jatkettiin. Veitsellä veistettiin lihat pois jalasta ja nyt häntä hoidetaan. Sitten hän vapautui sieltä, koska ei ollut mitään syytä pidätykseen, ja häntä hoidetaan nyt salaisessa tämmöisessä sairaalassa Arihan kaupungissa. Tämä on Idlibin keskustassa puisto, johon haudattiin Hafez Assadin aikaan, eli Bashar al-Assadin isän hallinnon aikana ihmisiä, joita tapettiin silloinkin. Nyt haudat kaivetaan uudestaan auki, koska hautapaikat on täynnä ja hyökkäys on tulossa Idlibiin, joten tiedetään, että ruumiita tulee. Näitä kaivettaessa löytyi vielä pääkalloja ja luita näkyi siellä koloissa, kun katteli. Ja tosiaan hautapaikat on vähissä, että ruumiita tulee sen verran paljon tällä hetkellä Pohjois-Syyriassa. Tässä on haavoittunut. Häntä ammuttiin kadulla. Hän ei voi mennä sairaalaan. Sairaalat on hallituksen valvonnan alaisia, jossa hänet pidätetään tai tapetaan, koska hän on haavoittunut tämmöisessä tulitaistelussa. Hänellä on vielä osa luodista ruumiin sisällä ja sitä ei voida poistaa ennen kuin vallankumous loppuu ja hän pääsee normaaliin terveydenhuoltoon. Ja nämä on salaisia sairaaloita, missä näitä ihmisiä sitten hoidetaan. Apteekit on ensimmäisenä kohteena yleensä, kun joukot alkaa ryöstelemään. Lääkkeet on vähissä ja apteekien kyltit pitää poistaa ja kaikki lääkkeet piilottaa silloin, kun näitä kyliä tai kaupunkia piiritetään. Niitä salakuljettaminen maahan on erittäin vaikeaa. Niitä tulee jonkin verran, mutta ihmiset ei oikein tiedä, mitä näillä tehdä, jos ne ei saa niitä jonkun farmaseutin käsiin. Farmaseutitkin on tosi varovaisia näiden asioiden kanssa, koska ne ei halua itsestään tietoa julki. Joten se on riskaapelia duunia tämä lääkkeiden levittäminen ja hoitaminen. Sarminan pommitusten jälkeen perustettiin välittömästi tämmöinen avustustoiminta, jonne kerätään tavaroita muista kylistä ja rikkaammat ihmiset lahjoittaa tämän tavaroita. Täältä ihmiset voi sitten noutaa, 122 perhettä tällä hetkellä on listalla, jotka voi noutaa täältä tavaroita, koska kodit on tosiaan poltettu ja kaikki tavarat ryöstetty, että he pärjää sitten jonkin aikaa näillä. Tässä on Kuriinin pommitusten jälkeen niin jälleenrakennus alkoi melkein saman tien. Talot on vaurioituneita, talon perustat on vaurioituneita, mutta ei oikein vaihtoehtoja, joten joutuu korjaamaan näitä. Nyt on kylmä vielä Syyriassa tällä hetkellä ja ihmiset tarvitsevat koteja yksinkertaisesti. Abdul al-Sheikh on Jabal al-Sawiyan johtava hahmo. Hän on myös SNC:n jäsen. SNC:n jäsenet toimii Istanbulista ja on painunut maasta suurin osa heistä, joten hän kieltäytyy lähtemästä maasta. Tämä, että ne on painunut maasta, tarkoittaa sitä, että ne ei pysty vaikuttamaan tapahtumiin paljonkaan, vaan ne keskustelee myös FSA:n johtajien kanssa, jotka useimmat ovat maan ulkopuolella. Hän myös ratkoo kylien välisiä ongelmia ja on käynnistänyt sijaishallinnon, koska ei toimivaa hallintoa tällä hetkellä ole. Ja tällä tavalla tärkeä hahmo Jabal al-Sawiyan suhteen. Tämä on Pohjois-Idlibin pääsisäänkäynti oikeastaan, päätie tuo tähän. Se on checkpointti
tuosta vähän vasemmalle löytyy checkpointti ja siellä on myös ne tarkkampuja, jotka sitten 104 jälkeen alkaa aika vapaasti ampua ihmisiä, jotka liikkuu tässä. Ei tuossa ei kamerankaan voi oikein liikkua tuossa tiellä eikä muutenkaan muuta kuin ehkä ohi kulkea nopeasti moottoripyörällä tai autolla. Tässä on kapinallisten kokous. Englannin opettaja Aziz, joka on moderni ihminen tässä yhteiskunnassa, niin keräsi kasaan näitä kapinallisjoukkoja ja yritti luoda yhden pataljoonan, jolla olisi yksi johtaja ja pystyisi näin kommunikoimaan ulkomaailman kanssa ja mahdollisesti saada jotain avustusta näille. Joukot saapu paikalle vuoren rinteelle ja siellä huudeltiin vähän aikaa ja keskusteltiin ja kaikki lähti kotiin ilman, että mitään lopputulosta oli tullut. Ja tämä oikeastaan osoittaa tämän järjestäytyneisyyden laadun siinä maassa, eli se ei ole järjestäytynyt tätä toimintaa ja kapinalliset toimii pienissä ryhmissä omissa oloissaan. Tässä ollaan kilometri Idlibin kaupungista, jota tällä hetkellä pommitetaan. Kapinalliset odottaa, että tämä pommitus laajenisi ja yltäisi näihin kyliin Idlibin ulkopuolella. Niillä ei kumminkaan mahdollisuutta lähteä hyökkäykseen armeijaa vastaan, koska niillä ei ole ammuksia. Aseita löytyy jonkun verran, mutta ei ammuksia. Kalashnikovin kudit maksaa tällä hetkellä noin $4 kappale. Eli jos lippa-aseen uppoo yli $100, niin se on monelle ihan tavoittelemattomissa oleva summa. Tässä on pari kotitekosta pommia. Näitä voidaan pamauttaa radiolähettimillä, joita käytetään erinäisiä lähettimia, esimerkiksi automaattisia autohallin oven aukaisijoita sun muita, joilla näitä räjäytetään. Isoimmat pystyy räjäyttämään ihan panssarivaunun telat poikki, mutta tässä kuolee jonkun verran ihmisiä, kun näitä valmistetaan, koska ne sitten räjähtää ennen aikojaan, kun näitä täytetään purkkia tai keitellään näitä liemiä. Tämä poliisimestari pidätettiin, kapinalliset pidätti hänet, kun hän oli lomilla työstään. Loikkaaminen on erittäin vaikeaa, sä vastaat monelle henkilölle armeijassa ja poliisissa ja usein näitä loikkaajat telotetaan, koska ne saadaan aika usein kiinni. Tämä poliisimestari tosiaan pidätettiin ja häntä ajettiin pitää 15 päivää kapinallisten luona, jonka jälkeen hänet lasketaan yksinkertaisesti loikkaajaksi sitten hallituksen puolelta. Hän kumminkin päätti ryhtyä kapinalliseksi ja tehtiin tämmöinen video, joka tehdään jokaisesta loikkaajasta, jolloin hän kertoo, että hän loikkaa ja tämä on myös todistuskappaleena, toimii myöhemmin hallinnon sorruttua.